Remo täällä ja nuorten MM-kisat 2017 on alkanut Torontossa ja Montrealissa, kun tämä video tulee ulos tässä vaiheessa, mutta nauhoitusvaiheessa ei näin ole vielä. Mutta siis sitä varten on nyt luvassa kolmatta vuotta putkeen tämä nuorten MM-kisojen MM-alustusvideo, jossa mä tuun höpöttelemään sitten ihan joutavia näistä kisajoukkueista, kisoista itsessään, NRin antamien resurssien voimin näin yleisesti. Eli mitä siis tässä nyt oikein tapahtuukaan? Niin, tsekataan noi kaikki kisajoukkueet läpitte sillä viisi, että mä oon säätänyt tänne mahdollisia joukkueita, mitä niistä on saanut aikaan tänne NHL 17 peliin. Ja luonnollisestihan, kuten te näette tästä, tässä on nämä kaikki liigat, mitä tässä pelissä on, niin täältähän puuttuu NCAA, USHL ja sitten kaikki kakkossarjatasot, niin eihän täällä todellakaan siis kaikkia pelaajia ole, esim. Suomen joukkueestakaan. Mä voin täältä vaikka kaivaa, että Suomen joukkueesta näin lähtökohtaisesti tässä pelissä pitäisi olla saatavina 16 pelaajaa 23 näin esimerkiksi. Et eihän sitä koko joukkuetta saa tähän peliin aikaiseksi. Joten sitä varten näihin omiin joukkueisiin mä oon tehnyt ne EA:n antamien resurssien, eli näiden kokonaisuuksien mukaan, ottanut siitä sen semmoset about noin reilut 20 parasta hyökkääjää, vähän yli 10 parasta pakkia ja sitten noin 4 parasta maalivahtia, mitä niillä mailla on ollut. Ja kuten te huomaatte tästä, niin Saksan joukkueen sai aikaiseksi, vaikka ne ei edes pelaa pääsarjatasolla tänä vuonna, eikä pelaa seuraavanakaan, koska Valko-Venäjä voitti ykkösdivarin MM-kisat ja Saksa jäi toiseksi. Mutta sen sijaan kokonaiset joukkueet sai aikaiseksi Tsekistä, Suomesta, Ruotsista ja Sveitsistä, A-lohkojoukkueista ja Kanadasta, Venäjästä, Jenkeistä, tosta Toronton lohkosta. Ja sitten mä tein Slovakian, Tanskan ja Latvian pelaajista yhteisjoukkueen, koska Slovakialla oli 11 pelaajaa, U20 pelaajaa siis tässä pelissä, tässä nimenomaisessa rosterissa. Ja Tanskalla oli 10, Latvialla oli 5. Oli myös muiden maiden pelaaja, niin kuin esimerkiksi Valko-Venäjällä oli 4, Norjalla oli 3 ja sitten monilla muilla pikkumailla oli 1 U20 pelaaja tässä kokoonpanon rosterissa, mikä on siis viimeisin online-kokoonpano, mitä te tiedätte. Se, mikä tuli 22. päivä joulukuuta, niin siinä sitten. Ja sitten Saksasta säitetyn, koska nyt, no niin. Ja sitten katsoo, jos länttää nämä 8 näistä 9 joukkueesta, eli siis tämän yhteisjoukkueen sitten tonne, tai sitten Saksan, niin tonne johonkin turnauspelimuotoon, jos tässä semmonen löytyy, mä en tiedä vielä, katsotaan sitten videon lopuksi. Tässä voi seurata nyt siis sitä, että miten esimerkiksi, kun tässä on tää Suomen joukkue, ja tässä on mukamas nämä parhaimmat kokonaisuudet, ja sitten mä oon myöskin ottanut tänne kaikki mahdolliset pelaajat. Eli riippumatta siitä, että pelaako ne NHL:ssä vai ei, vai onko ne loukkaantuneena, niin mä oon ottanut näihin kaikki parhaat edustuskelpoiset pelaajat, mitä näiltä mailta löytyi. Ja sen takia täällä on tämä superkolmikko myös tässä Suomen joukkueessa, vaikka kukaan näistä ei nuorten MM-kisoissa pelaakaan. Ja kuten te huomaatte näistä kokonaisuuksista, niistä pelaajista, jotka olisi ollut saatavinakin, niin eihän näistäkään kukaan näistä 3-6-7 edes päässyt nuorten MM-kisoihin. Eli siten muistutan, tämän pelin kokonaisuudet ovat aika epäjohdonmukaisia kaiken kaikkiaan. Voin sanoa näin ihan suopeasti. Ei nää ihan kaikkialta oikein vakuuta. Siksi mä oon oikeesti laatinutkin semmosen, että mä oon kattonut sen suhteen, että kuinka monta kisapelaajaa näissä noin 35 pelaajassa, jotka mä pystyin kaivaa tähän omaan joukkueeseen, niin kuinka moni niistä pääsi tohon lopulliseen kisajoukkueeseen suhteessa siihen, että kuinka monta niistä oli edes saatavilla tässä kokoonpanossa. Ja sitten katsotaan ne ihan perusjoukkuealustukset, eli ketkä tulee pärjäämään, ketkä ei ja miksi. Eli katsotaan ekaksi tää Saksan joukkue. Tää on pääosin kasattu Saksan liigan pelaajista, vaikka suuri osa niistä ei oo edes pelannut tällä kaudella Saksan liigassa peliäkään, mutta ne on silti siellä jostain syystä Saksan liigan joukkueiden kokoonpanoissa, koska niillä on mahdollinen pelaajasopimus kuitenkin sinne nostaa juniorista ihan tosta noin vaan. Suorassa täältä on siis sieltä, mutta on täällä myös jotain CHL-pelaa, eli niin kuin esimerkiksi Leonika Vanke, minkä varmaan pitäisi olla ainakin joukkueen toisiksi paras pakki, mutta se on toisiksi huonoin näistä kaikista täällä. Kuten huomataan, niin nämä kokonaisuudet on kaikilla aika huonoja täällä. Ja jos katsotaan potentiaaleja, niin täällä on mukamas pelin mielestä Dominik
olisi mukaan NHL-potentiaalin omaava pelaaja, tosin ikä 16, että voisin ehkä siten ymmärtää, mutta kuitenkin. Parilta jätkältä, kuten Maximilian Adamilta ja Max Kislingerilta löytyy oikein pelaajakuvakin. Ja maalivahdeissa näitä oli myöskin enemmän kuin 4, täällä on Josef Lala 6-5 pelaajakuvalla varustettuna. Ja tällä on jopa varamaalivahdin potentiaali NHL:ään. Onko näin? Mutta joka tapauksessa niin Saksa jo pelasi sen turnauksensa, kuten tiedetään. Ja tästä joukkueesta, tästä 31 pelaajasta 11 oli siinä joukkueessa. Jotenka, kun mennään sitten näihin varsinaisiin kisajoukkueisiin, aloitetaan luonnollisesti Suomesta sitten. Muistakaa, nämä kolme eivät siis pelaa kisoissa. Eka tietysti näistä pelaa on Juolevi 66. Elikkä näissä nuorten MM-kisoissa onnistuminen on tosi tärkeää, ja se toimii hyvänä indikaattorina pelaajien tasosta, koska esim. Viime vuoden kisojen pistepörssin 8 parasta 7 ja tällä kaudella päässyt pelaamaan NHL:ssä. Elikkä niistä Suomen kisoista, koska Suomi lähtee kuinka monetta kertaa se nyt on tässä sanottava, mutta siis hallitsevana maailman mestarina näihin kisoihin. Ja jos Suomen joukkueesta puhutaan, niin ollaan taas menossa pieneen kaukaloon, ja siellähän sitä menestystä on harvemmin tullut. Viimeiset 5 kisas pienessä kaukalossa, niin ei mitään kiiltävää kotiin viemisinä. Tosin, joukkue rakentuu niin U20 kuin U18 mestarien pohjalta pitkälti, ja nimenomaan se U18 mestaruus voitettiin pienessä kaukalossa. Ja jos puhutaan sitten näistä poisjäämisistä, niin otetaan se heti, että Aleksi Saarelan poisjääntihan on mun mielestä ihan ymmärrettävää, että se oli sen oma ratkaisu, jotenka mä en siitä lähde sen enempää juttelemaan. Mun mielestä se oli siis ihan järkevä ratkaisu loppujen lopuksi. Laine ja Aho siis on ihan omassa roolissaan NHL:ssä, ei siinäkään mitään. Mut sitten tää Puljärvi. Ja mä oon ihan varma, että suurin osa katsojista on ainakin jossain vaiheessa ollut sitä mieltä, että eihän tässä ole mitään järkeä, että millä perusteella Puljärven pitäminen siellä Edmontonissa pressiboksissa on mukamas parempi ratkaisu kuin sen päästäminen nuorten MM-kisoihin. Ja koska Suomelta on nämä kolme jätkää poissa NHL:ssä, niin vain USA:lta ja Kanadalta puuttuu enemmän edustuskelpoisia pelaajia NHL:n takia. USA:lta 4 ja Kanadalta 6. Mutta sitten vastaavasti niin on haettu ennätysmäärä pelaajia tuolta Pohjois-Amerikasta. Ja sen huomaa myös siitä, että vuosikausin ei ole näin pientä niin sanottua liigakokemusta ollut tällä Suomen joukkueella, mutta se liittyy siltä, että niin moni pelaaja on sitten sieltä Pohjois-Amerikasta kaivettu. Mut siis, jos puhutaan tästä Puljärvestä, niin varmaan kaikki on ajatellut jossain vaiheessa, että se on ihan farssi se koko homma, kuten äsken jo tuossa ilmoitin, mutta siis tää ei ole ensimmäinen kerta, kun tämmöstä vähän vastaavan kaltaista Edmonton on tehnyt, eli 2 vuotta sitten saatatte muistaa Leon Draisaitlin tapauksen Edmontonissa, joka oli aika samankaltainen. Silloin Draisaitl veti 9 pistettä 37 pelissä. Tosin erona nyt on siis tässä, että Puljärve on istutettu katsomossa kyllä huomattavasti enemmän kuin Draisaitlia, eli sinänsä tilanne on vähän pahempi, mutta eihän silläkään kauhean hyvin mennyt siellä. Ja Edmonton piti sen niitten miehityksessä jostain syystä, eikä päästänyt Saksan ylivoimaisesti parasta pelaajaa pelaamaan siellä nuorten MM-kisoissa. Eihän se Saksan kannalta sitten hyvin päättynyt ne kisat. Luonnollisesti saatoitte arvatakin. Ja siitä olisi varmaan ollut paljon enemmän hyötyä, siellä olisi saanut tuplasti enemmän peliaikaa kuin mitä Edmontonissa. Ja niiden peliajat tässä Puljärvi-suhteessa tuohon Draisaitlin, niin nekin aika vastaavan kaltaiset. Draisaitlin peliaika oli niissä 37 pelissä 12.42. Ja sitten, mitä tapahtui heti melkein kun nuorten MM-kisat oli päättynyt? 4. tammikuuta Draisaitl lähetettiin takas juniorisarjaan. Häh? Siis se niinku oli ihan käsittämätöntä silleen, että ne ei päästänyt sitä nuorten MM-kisoja, mutta sitten heti kisojen jälkeen no niin, ne lähetti se sitten kuitenkin takaisin juniorisarjaan. Mutta seuraavalla kaudella 51 pistettä NHL:ssä. Puljärven tämän kauden lukemat on hyvin samankaltaisia, tosin erona on se, että Oilersin johdolla on nyt tällä kertaa käyttää 1 tekosyy enemmän kuin Leonin kohdalla. Eli mukamas heikko kielitaito, no mukamas, mutta joten kaiken kaikkiaan tämä Edmontonin suunnitelma, jos niillä semmoista on, niin se on aika hämärä, mutta se on kerran jo toiminut periaatteessa. Niin kaipasi sitten jostain siitä johtuu. Mutta katsoin näitä U20-pelaajia tässä pelissä, niin täältä löytyy elinttipotentiaali 4 jätkää, sitten tässä nämä potentiaalit meni, niin nähtävästi hyvin moni näistä olisi kaavailtavissa NHL-pelaajaksi tulevaisuudessa. Kun katsoo näitä lukemia tässä näin. Mutta, onhan nämä kokonaisuudet vähän nyt niin ja näin. Niin vois ne maalivahdikin katsoa täältä.
Eli neljä parasta näytti tämmöiseltä, ja tää nyt meni kuitenkin sinänsä hyvin, että kolme naista parasta valittiin lopulta siihen nuorten MM-kisojen joukkueeseen, niin kuin vähän niin kuin meinas mennäkin, mutta en mä tiedä, onko se Vehviläinen nyt noin suurella erolla parempi näin alustavasti suhteessa Ruusuun ja Kaarlehtoon. Ja nyt kun ollaan sitten sinne pieneen kaukaloon taas menossa, niin päävalmentaja Rautakorpi nyt oli siitä toitottanut vaikka kuinka monessa haastattelussa, että kyllä me ollaan valmistauduttu tähän, mutta niin se Lauri Marjamäkikin sanoi World Cupin suhteen. Ja kuinka sitten kävikään. No mutta jos otetaan yleisestikin tähän Suomen joukkueeseen, niin pakisto on viime vuotta parempi, mutta hyökkäys sitten kokonaisuudessaan huomattavasti heikompi, kun näitä kolmea jätkää nyt siellä ei ole, vaikka voisi olla. Ja maalivahtipeli on vähän suurempi arvotus kuin mitä viime vuonna. Viime vuonna alustavasti niin sekä Kähkönen ja Vehviläinen lähti kyllä hyviltä sijoilta sitten mukaan niihin kisoihin, mutta ei se maalivahtipeli sitten kisoissa ollut niin hyvää kuin oltaisiin odotettu, ja se oli nimenomaan se hyökkäyspelaaminen, joka oikeastaan se mestaruuden sitten voitti siinä tapauksessa. Eli se on tälle vuodelle vähän arvotus jopa. Mutta positiivista on tässä hyökkäyksessä kuitenkin se, että hyökkäysketjut on tasapainotettu paljon paremmin alustavasti kuin mitä viime vuonna. Jos ymmärrätte mitä tarkoitan, koska tämä ero nyt on näissä, kuten te huomaatte. Mutta jos katsoo näitä muita joukkueita, mitä täällä on kisoissa mukana, niin miettii tätä B, ei kun siis A-lohkoa. Hehe, A-lohko kuitenkin, Montreal, vaikka siis no niin, varsinainen B-lohko tasoltaan suhteessa tähän varsinaiseen B-lohkoon. Siis kaikki suurimmat suosikit, Jenkit, Kanada, Venäjä, ne on tuolla toisessa lohkossa, mikä sitten meinaa sitä, että pitäisi nyt aika hyvin pärjätä tässä alkulohkossa siis. Ja Suomi pelaa pelit siis Bell Centerissä, eli Montrealin kotikaukalossa, mikä tulee olemaan varmasti aika hienoa kaikille. Katsoo siis ihan paikallisillekin faneille, joilla ei ole esimerkiksi varaa varata esimerkiksi puoli vuotta lippuja etukäteen mihinkään Montrealin peleihin tai ylipäätään mennä niihin matseihin, niin oikeasti pääsis katsoa nyt sinne Bell Centeriin nyt ihan lätkääkin joskus. Koska se on nyt näiden kisojen aikana huomattavasti helpompaa, koska en pääs oikeastaan luule, että mihinkään Sveitsi-Tanska-peliin on kovasti kysyntää pelilipuissa. Sanon pahan vain. Ja muut viis joukkuetta B-lohkossa pelaa sitten pelit ACC:ssä, eli Air Canada Centerissä. Ja siellä on Kanadalle kyllä ihan käsittämätön huumaisten luvassa. Muistakaa näistäkin pelaajista, siis vasta ensimmäinen, joka on mukana kisoissa, on Stromi. Krausi ei oo, eikä nämä viisi ekaa ole, koska tästä on kuusi jätkää NHL:ssä. Olisi se kyllä aika hullua, jos McDavidin olisi noissa kisoissa. Se olisi vähän niinku huijausta. Melkeinpä. Mutta en mä nyt lähde tota enää spekuloimaan. Ja Suomen se U18-kulta näkyy näissä kisoissa aika hyvin, koska Suomella on toiseksi nuorin joukkue näissä kisoissa. Joten voisi miettiä silleen, että kovimmat paukut, olisiko ne luvassa sitten vasta ensi vuonna. Okei, mutta jos katsotaan Suomen joukkueiden voimasuhteita suhteessa muihin joukkueisiin, niin Suomi on alustavasti, olisiko siinä paperilla turnauksen viidenneksi kovin joukkue. Elikkä lähtökohtaisesti ei nyt mitään huikeeta voisi alkaa olettaakaan, mutta on tässä joukkueessa jotain vahvuuksiakin, että jos mä alkaisin listaamaan hyökkäystä, puolustusta ja maalivahtipeliä alustavasti jotenkin kouluarvosanoilla, niin mä sanoisin, että Suomen hyökkäys on 8 plussa, puolustus 8,5 ja maalivahtipeli 8, varmaankin 8, näin ennen turnausta, kun ei oikein tiedä vielä. Ja sitten mä tuun tekemään pienet nostot näistä jokaisesta joukkueesta, eli 5 nostoa. Mulla oli viime vuonna se top 5 kiinnostavimmat pelaajat, mutta jos mä nyt en tee mitään järjestystä näille 5 pelaajalle, vaan nostan ne sieltä missä järjestyksessä mitä sattuu, ja ne ei välttämättä saata, tai niitten ei tarvi olla suoranaisesti tässä pelissä. Elikkä mä voin nostaa ne esiin vaan, jos ne on siinä joukkueessa ylipäätänsäkään. Joten eka nosto, Julius Nättinen, pitäisi olla nyt Suomen ykkössentteri näissä kisoissa alustavasti. Se on varmaankin parempi omaan päähän kuin sitten hyökkäyspäähän. Viime kaudella teki aika hyvinkin pisteitä OHL:ssä, nyt tällä kaudella tahti ei ole ollut niin kovaa. Ja sinällään jos miettii, että jos tullaan tämmöiseen kansainväliseen turnaukseen, niin totta kai siellä OHL:ssä on hyvä olla, taso on mitä on siellä. Mutta nyt taso kovenee huomattavasti, kun tullaan tähän ikäluokkansa parhaimpien turnaukseen. Ja pystyykö offensiivisesti ottamaan semmosia edistysaskeleita, että pystyy todellakin olemaan se ykkössentteri, eikä vaan semmonen puolustava ykkössentteri, semmonen köyhän miehen Mikko Koivu. Johon tällä jätkällä on kyllä elkeitä, kattokaa nyt tässä on pelissä laitettu potentiaali top 9 hyökkääjäksi, eli NHL-pelaajaksi, että voihan siitä joku päivä hyvä kolmas sentteri, puolustava kolmas sentteri NHL tulla, mutta mites näissä kisoissa sitten? Varmaan kovin, tai no toisiksi kovin näistä tulevan kisan potentiaalisesta draftinimistä Christian Vesalainen. Monet IFK-fanit oli vähän nyreissään tossa
puolitoista vuotta sitten, mutta tiedättekö te tämän jätkän tässä? Juu, niin. Muistakaa se Frölunda, eli se junioritehdas siellä on aika törkeen laadukas, mutta kuitenkaan Vesalainen niin ei tälle kaudelle ollut kehittynyt omienkin sanojensa mukaan niin paljon kuin olisi itse odottanut. Ja jos näistä nuorten MM-kisoista tulee onnistus, niin voi odottaa semmoista ponnahduslauta-efektiä, niin kuin Teräväinen Rantanen 2014-15 ja varausta odotellessa, eli Vesalainen on alustavasti top 15 varaus kesälle. Ja se pitää nyt tässä vaiheessa nostaa tästä, että tämä Suomen joukkuehan siis tulevaan kesän draftia ajatellen varmaankin koko kisojen mielenkiintoisin, koska Suomella on peräti 5 varausikäistä pelaajaa, jotka on kaikki vähän niin kuin odotetaan, että niistä tulee ykköskierroksen varauksia. Eli Suomella on niin kuin 5 potentiaalista ykköskierroksen varausta kenttäpelaajien suhteen niin kuin ensi kesälle. Ja vähän niin kuin alustavassa järjestyksessä, niin se olisi, että Eeli Tolvanen top 10, Vesalainen top 15, Juuso Välimäki top 20, Urho Vaakanainen top 20 ja Miro Heiskanen top 25, että siltä pohjalta. Ja siitä parhaimmasta, eli top 10 ajatellen, niin totta kai Eeli Tolvanen on myös yksi näistä kiinnostavimmista pelaajista. Tolvanen valittiin 2. lokakuussa USHL viikon hyökkääjäksi. Sillä on ollut aika kova vire päällä siinä liigassa. Ja drafti tulossa. Kova veto. Siis jopa useat oman joukkueen pelaajat on nostanut herraa esille haastattelussa, jos miettii, että kuka tästä turnauksesta tulee olemaan se Suomen kova jätkä ja kuka tulee tekemään niitä maaleja ja tämmöistä. Että voisi sanoa, että aika kovat on paineet taas draft-ikäisellä pelaajalla. Sitten hyvin epätyypillinen suomalainen pelaaja, josta ei varmasti tule paljon puhuttua niin kuin täällä Suomen kameralla, koska NCAA-pelejä ei paljon näytetä täällä. Eli Henrik Borgström, joka oli kuukauden tulokas lokakuussa Denverin lohkossa siellä liigassa. Ja kannattaa katsoa, koska harvoin varmasti tuutte näkemään tätä jätkää ennen kuin se sieltä NCAAsta tulee joskus tutkinnon saatuaan pois pääsemään sitten koittamaan NHL-uraa sitten todennäköisesti siellä Floridassa sitten myöhemmin. Ja vielä viimeisenä nostona pakko ottaa Olli Juolevi tästä, koska siis, no, ykköspakki. 2016 pelaajista, niin toisiksi niiden pisteitä, niistä, jotka tulee takas näihin kisoihin, tai no tasapisteessä parhaimmista, eli 9 pistettä viime kisoissa Alex Nylanderin ja sitten Juolevi siinä kanssa. Siitä on lähtökohtaisesti jopa yllättävän vaikea parantaa, ja nyt pitäisi olla vuosi enemmän kokemusta, ja se pitäisi vielä näkyykin siellä. Okei, jos tää oli tää Suomen joukkueen aloitusjuttu tässä näin, niin siirrytään muihin joukkueisiin tästä pikkuhiljaa. Tää oli se varmaan, minkä monet halus kuulla kaikista eniten tässä. Jos katsoo vielä itsessään tän Suomen joukkueen tän pelin näkökulmasta, niin täällähän on todella moni tulee ihan Suomen liigasta, koska liigapelaajilla kokonaisuudet on automaattisesti vähän kovempia kuin sitten noilla CHL-pelaajilla, mitä Suomen joukkueeseen valittiin kuitenkin aika paljon tässä näin. Silti täällä on sitten joitain semmoisia CHL-pelaajia, joita ei sitten edes joukkueeseen valittu, niin kuin Markus Niemeläinen sitten kuitenkin 63. Että kyllä huomaa tästä, että ei tämä nyt oikein mene ihan yksin, ja Joni Ikonenhan on pelaa sitten Ruotsissa tästä, että se oli semmoinen pieni poikkeus. Ja Juolevi tietysti ja Nättinen vielä tuolla CHL:ssä näin esimerkkeinä. Joten otetaan sitten käsittelyyn tämän A-lohkon todellinen ennakkosuosikki. Eli Ruotsi. Jos mä lähtisin arvioimaan Ruotsin joukkuetta, niin hyökkäys 8,5, puolustus 9-, maalivahtipeli 9-, eli se on kyllä vakuuttavaa kamaa. Ja Ruotsi on alustavasti se, joka pystyy noiton B-lohkon 3 kärkijoukkuetta haastaa kaikista parhaiten, ihan materiaalinkin puitteissa. Ja katsotaas nyt, että miltä siltä tää joukkue näyttää, tai siis parhaat Ruotsin U20-pelaajat sitten tämän pelin näkökulmasta. Eli Jakob Larsson on näin kova, koska se pelasi alkukaudesta NHL:ssä, sai hyvän päivityksen. Samoin Joel Eriksson Ek. Ja Alex Nylander on AHL:ssä, se on 7-3 siellä. Mutta sitten aletaan tulla vähän jo näihin SHL-pelaajapäivityksiin. Eli Aal pelaa CHL:ssä, mutta siinä on silti SHL-päivitys. Liljegren on näin kova, koska se on draftiprojektio, vaikka se putosi tuosta joukkueen leirityksestä jo aikaisessa vaiheessa. Liljegren ei ole kuitenkaan niin kauhean hyvä, vaikka sillä on potentiaalia. Että sinänsä toi kokonaisuus vähän huijaa tuossa noin. Ja jos löydetään seuraava AHL, jätkä Oliver Kyllington, varmaan tulee veivailemaan ihan huolella. Kato 8-3 harhauttaminen siellä. Kyllä toi on pistetty merkille aika selvästi tuolla. Yllättävän monella on nyt vihdoinkin pelaajakuvia oikein täällä, just sen takia, koska
eikö Dahlström on myös CHL:ssä muistaakseni, jos sen takia, koska vihdoinkin pelaakuvia vähän päivitettiin tonne Ruotsin liigan pelaajille. Siinä on Lukas Carsonilla pelaajakuva ja en nyt muista, että ketkä kaikki muut oli CHL:ssä, mutta siinä on Carsonilla pelaajakuva. En tiedä, pääskö joukkueeseen, mä en nyt ihan muista, että ketkä kaikki sinne pääsi. Sebastian Olsson pääsi joukkueeseen, Skellefteön pelaaja. Albin Stormi, en muista. Killington on suoraan Calgary-organisaatio. Asplund on kisoissa mukana, sillä on tommonen pelaajakuva. Aali on myös. Grundström on myös. Se on ihan hyvinkin tehnyt pisteitä myös tuolla SHL:ssä. Ja Elias Andersson on myös mukana, mutta ei se kyllä noin kova kokonaisuus nyt voi olla. Ja maalivahti osastolla sitten taas Filip Gustafsson on kisoissa mukana, mut nää kolme ei. Eli Sandströmin kokonaisuus on kyllä aika pielessä. Niin jos sitten taas katsotaan joukkueen potentiaaleja, niin täältä löytyy yllättävästi vähemmän eliittijätkiä pelin mielestä tästä näkökulmasta, kun kaikki parhaat on mukana. Eli siis Ruotsilla ei ollut yhtään semmoista pelaajaa tänä vuonna, jota ne ei olisi saanut oikeastaan. En mä tiedä, oliko kukaan edes loukkaantuneena tai mitään. Eikä niillä NHL:ssä kyllä todellakaan ollut ketään. Oli aluksi tosi näytti siltä, että Eriksson Ek ja sitten tietysti Larssonit sun muut niin jäisikin sinne, mutta ne palautettiin takas Ruotsiin molemmat, vaikka Eriksson Ek 5.9 peliin NHL:ssä heti kärkeen, niin silti kävi sitten näin. Ja nähtävästi hyvin monesta muustakin olisi pitäisi tulla NHL hyökkääjä. Ja alustavasti kyllä todennäköisin lohkovoittaja on kyseessä A-lohkosta. Mutta otetaan ne 5 nostoa tähän. Heti kärkeen Alexander Nylander. Tällä on statsit ihan kummalliset tuolla, kuten huomaatte, joku 90 syöttäminen, en voi käsittää, mutta no siis, toinen niistä, jotka oli sen 9 pisteen miehiä jo viime vuoden kisoissa, ja pääs taas mukaan. Tulee olla taas varmaan aika pelottava. Toinen on Eriksson Ek, eli kuten puhuttiin jo siitä, että mitä herra teki NHL:ssä, niin nyt pääsee sitten näihin kisoihin. Minusta on ykköskierroksen varaus numerolla 20, Nylander oli ykköskierroksen varaus numerolla 8. Ja niitähän tästä joukkueesta löytyy. Ja sitten, tämmönen kokonaisvaltainen pelaaja kuin Elias Andersson on toinen näistä Ruotsin draft-ikäisistä pelaajista. Ja myös ainoa saatavilla ollut tässä. Eli Elias Andersson on vähän niinku ajateltu top 20 varaukseksi ensi kesälle. Ja sitten toinen nostopelaaja, eli Elias Pettersson, niin joka pelaa Timrossa Allsvenskan, ja niin se olisi top 15 varaus. Eli Ruotsillakin on 2 tämmöistä potentiaalista jätkää täällä, kun Liljegrenihän ei siis kisoihin edes päässyt, oi voi. Ja sitten totta kai meidän kannattaa muistaa tämä Rasmus Dahlin täällä. Joku 0-0 on päässyt tänne kisoihin, en mä tiedä tekeekö se varmaan mitään siellä tuskin tekee, mutta otettu varmasti tänne kisoihin ihan siis pelkästään sillä, että otetaan vähän suurempaa ikähaarukkaa käyttöön näissä kisoissa. Kuten huomataan, niin tämä on jo pohjois-amerikkalaisten tekemä pelaajapäivitys Dahlin, eli annettu 60 kokonaisuus varmasti ihan säilyy. Okei, jos puhutaan realistisesti, niin miten tällä on vain AHL top 2 potentiaali? Tämä pitäisi olla eliitti, jos ymmärrätte mitä tarkoitan, koska tulee olemaan varattavissa aika kärjen tuntumassa 2018. Ja jos herra oikeasti pääsee pelaamaan jo, niin kannattaa kyllä katella, että mitäs ihmettä herra oikein tekee siellä. Kun ikää ei paljon ole, mutta nähtävästi kykyjä kylläkin. Toinen kisojen 2-0-0, jotka vaan pääsee huitelemaan siellä sitten. Ja sitten jos katsotaan tässä tätä pelin luomaa joukkuettani Ruotsin osalta, niin näistä 39 pelaajasta, mitä mä tähän länttäsin, mukaan lukien nämä 4 maalivahtia, niin 14 näistä 39 tuli valittua siihen Ruotsin lopulliseen kisajoukkueeseen parhaista kokonaisuuspelaajista siis. Ja saatavina oli 18 23 Ruotsin pelaajasta. Elikkä aika hyvin sanoisin. Jos 14-18 oli tässä, niin voisin sanoa, että ihan ok tarkkuus on sitten näillä kokonaisuuksilla ihan kelvollinen. Joten siltä pohjalta voidaan sitten jatkaa pikkuhiljaa eteenpäin seuraavaan A-lohkon joukkueeseen, joka on Suomen ensimmäinen vastustaja, joka on peli, joka on jo pelattu tässä vaiheessa varmasti, eli siis Suomi-Tsekki, josta siis kokonaisuusjärjestys näkyy tässä. Ja Pavel Zacha on Tsekin ainoa
nykyinen NHL-pelaaja näistä edustuskelpoisista pelaajista oli kutosvaraus 2015, pelaaja NHL:ssä New Jerseyn riveissä. Mutta sitten tästä näin kun mennään alaspäin, niin täältä jo pelaaja löytyy kisosta, niin kuin David Kaase, Adam Musil pelaajakuvalla, Jakub Zboril pelaajakuvalla varustettuna, nämä on CHL:stä molemmat, myöskin Slapik, Radovan Pavlik pelaajakuvalla, Lakatos valittiin siis lopulliseen kisajoukkueeseen, mutta mursi solis luunsa harjoituspelissä, ei päässyt kuitenkaan pelaamaan kisossa, vaikka oli näistä edustuskelpoisista pelaajista tehokkain sekin pääsarjassa nyt ollut tällä kaudella, eli hyvin meni. Adamek, en tiedä onko kisoissa, mutta pelaajakuvalla varustettuna, Jasek myös pelaajakuvalla tuossa, Mihal Spacek on myös pelaajakuvalla varustettuna, se on CHL:stä. Doudera, nämä on kaikki melkein saman joukkueen pelaajia, milloin nämä pelaakuvat täällä. Libor Hajek putosi joukkueesta ihan viime tingassa, itse asiassa ei miskään muusta syystä, vaan se vaan vaihdettiin pois siitä. Soustal on mukana pelaajakuvalla, Ronek on mukana pelaajakuvalla, Stranski on mukana pelaajakuvalla Prince Albert Raidersista. Ja kohta loppuu pelaajat jo, eipä taida tulla pelaajakuvia enää vastaan, eipä tullutkaan. Eli kuten huomataan, niin kokonaisuuksien puitteissa sekin materiaali ei ole edes Suomen tasoinen, mitä tässä kokonaisuudet näyttää siis tälle pelille, mutta se on sitten eri asia, mitä ne on oikeasti. Maalivahtiosastolla täällä on Vladar, on kisoissa AHL-maalivahtina, ja muilla ei ollut pelaajakuvia täällä. Eli jos hypätään heti alkuun siihen, mitä mä puhuin Ruotsista, niin näistä 35 pelaajasta, mitä siis tässä näkyy, niin lopullisessa kisajoukkueessa oli 11. Jos otetaan vielä siihen kiinni, niin 23 tsekin pelaajasta olisi voinut olla saatavina. Ja jos 11 20 on tässä joukossa, niin siitä voi sanoa, että kokonaisuudet on aika epätasapainossa. Elikkä tsekin liiga on huono kokonaisuuksien puitteissa. Voisi sanoa näin. Tsekki on semmonen ihan keskivertojoukkue kokonaisuudessaan. Mä sanoisin, että se on 8- niin kuin joka ikiseltä osa-alueelta. Jos otetaan täältä muutama nosto, niin Filip Slapik on aika kovia pisteitä vetänyt tällä kaudella Quebecin liigassa. Kovat tehot. Jakub Zboril taisi olla täällä nostoissa jo viime vuonna, mutta Bostonissa odotellaan jo. Maalivahti Vladar ei ole mikään itsestäänselvä ykkösmaalivahti. AHL-pelaaja ei kisoissa paljon ole, mutta ei näiden sekin maalivahti ainakaan nytten, niin pitäisi mitään huikeeta olla. Tää on aika iso kokonen muuten, nyt vasta huomasin. Ja sitten toinen tämmönen kovia tehoja iskenyt äijä niin kuin Spacek. Sillä on pelaakuva siluetti Red Deer versestä, että muistaa, että se on varmaan siellä sitten pelailut. Ja tsekilläkin on yksi ensi kesän draftien mielessä pitäen mielenkiintoinen pelaaja. Elikkä Martin Nečas, miten se nyt lausutaankaan, pitäisi löytyä täältä Brnosta. Se on 57 kokonaisuus, mutta kuitenkin. Niin tästä kaavaillaan ykköskierroksen varausta top 20 ennustetaan sijoittuvan tällä hetkellä. Elikkä sekin paras sitten, lähtökohtaisesti paras toivo sitten tosta ikäluokasta. On potentiaali AHL top 6 hävyttömästi siellä, mutta kuitenkin. Tuossa on laitettu 80 nopeus, mutta ei se nyt pidä paikkansa, se on aika nopea. Sitten neljänteen A-lohkun joukkueeseen, joka on Sveitsi, joka Suomessa tulee olemaan. Suomessa tulee olemaan vastaus. Täälläkin löytyy semmonen jätkä kuin Dennis Malkin, joka on jo NHL-pelaaja vakiokokoonpanon miehityksessä. Ja muutenkin, kun mennään sitä kokonaisuudessa alaspäin, niin Habercik löytyy, Sigenari löytyy, Karre löytyy joukkueessa, sitten alkaa Riat löytyy myös. Markkonista en enää muista, taisi ehkäpä, mutta sitten alkaa kokonaisuudet putoa. Ja joillakin ehkä on vielä pelaajakuvat, kuten Turkaffilta, joka pelaa siis VHL:ssä. Ja näistä sitten todellakaan kaikki eivät ole joukkueessa mukana, mutta jotkut ovat, kuten niin Albon ja Portman, ja siinä on Impose, jolla on pelaajakuva, mutta hänellä on hieman huono kausi meneillään, sanotaanko näin. Ei ole joukkueessa siis mukana. Ja Misha Moore, jaa, hänellä on pelaajakuva, mutta ei taida olla mukana. Maalivahteja löytyi siis vain 2, ja nämä on molemmat siis mukana joukkueessa. Eli kävi aika tiukille, että Sveitsistä sai oikeasti kokonaisen joukkueen aikaa, mutta kyllä sen sitten sai lopulta. Ja jos katsotaan tätä miehitystä tässä, niin tässä on siis 37 pelaajaa yhteensä. Näistä 13 oli lopullisessa kisajoukkueessa, kun niistä 16 oli saatavilla. Eli 13-16 on aika hyvin kanssa, että kyllä ihan kelvollisesti menivät kokonaisuudet.
johan nämä kokonaisuudet menee 5-4 jo täällä, niin nämähän on vielä heikompia kuin Tsekillä, mutta niin vähän pitääkin olla tässä vaiheessa. Jos mä heittäisin, niin hyökkäys 7+, puolustus 7,5, maalivahtipeli 7+, eli kyllä materiaali selkeästi on heikompi. Jos aloitetaan nostoista, niin otetaan ensimmäisenä just nimenomaan tämä maalivahtipeli, eli Van Pottelberg, mikä alustavasti on ykkös maalivahti. Maalivahtipeli on ollut hävettävän huonoa Sveitsillä viime vuosina, ja jos tämä puolibelgialainen nyt edes vähän parantaisi peliä, niin olisi kyllä huomattava apu, koska siitä se Sveitsin peli on just jäänyt eniten kiikastamaan kahtena viime vuotena, kun ne on jäänyt sinne tonne putoamissarjaan. Ja jos se maalivahtipeli oikeasti parantaa edes kelvolliselle tasolle, niin Sveitsin kyllä pitäisi silloin viedä niin kuin varsinkin Tanska, niin mennen tullen. Ja haastaa myöskin isompia maita. Ei ihan tällä Zugista löydy Grossia, eli Niko Grossia, joka on siis toinen niistä 2-0-0 näistä kisoissa. Eipä siinä sitä mitään, että muistutan myös, että Sveitsillä sellainen on. Ja kattokaa, mitä se saattaa sillä kentällä saada aikaiseksi. Ja sitten, joukkueen suuri tähti täällä kokonaisuuksien loppupäässä jostain syystä, en tiedä miksi. Ja potentiaali top 6 hyökkäjä, se on ihan ok, itse voisi laittaa melkeinpä eliitin jo tässä kohtaa. Niko Hischier on jyrännyt Quebecin liigassa, ja on alustavasti se draftivaraus näistä kisoista, eli korkeimmalle odotettavissa oleva varaus ensi kesälle, ainakin top 10, ellei top 5. Eli siksi scouttien mielenkin kohteena on Sveitsi näissä kisoissa, jos siis on. Varaustilaisuudessa siis kova, eli Sveitsi on aika kovalla tahdilla alkanut sylkeä ykköskerroksen varausjätkiä viime vuosina, siis silleen niin kuin yksi per vuosi about sillä tahdilla. Ja Hischier ei tule olemaan tästä poikkeus. Ja jos muita nostoja haluaa sitten hakea, kun mennään kokonaisuudessa toiseen suuntaan, niin totta kai Siegenthaler oli jo johtava pakki viime vuonna, käytännössä Sveitsin paras siis, eli mistä jatkaa tänä vuonna. Ja Damien Riad, tällä kaudella taas eniten vastuuta NLA:ssa näissä pelaajista, varmaankin siellä ykkösketjussa huitelehtii. Kalin Turkov, en tiedä mitä lausutaan ihan tarkasti, mutta ihan jespinnoja Kelovnassa tällä kaudella. Ja siinä on nostot Sveitsistä sitten. Kyllä pitäisi Tanska hoitaa ja päästä sinne puoliväliin. Muita ennakkonäkökulmia varmaankin voisitte miettiä, koska Sveitsi on muuten vähän arvoitus, kuten on viime vuosina. Jos katsoo tätä potentiaalia, niin täällä on Hischier siis aivan selkeä, mutta muuten niin ei ihan, että Malkinin potentiaalillekaan ei ole mitään jaksettu tehdä. Katsotaan noi Tanskan jätkät nytten tässä samalla, vaikka ne on yhdessä täällä latvialaisten ja slovakialaisten kanssa samassa jengissä. Niin tanskalaisia tästä kavalkailista on Mattias Fromm, on kisoissa. Nikolai Krag Kristensen, okei, sanon tässä vaan, nämä kaikki tanskalaiset, mitä tästä pelistä löytyy, joita oli 10 yhteensä, niin ne on kaikki Tanskan joukkueessa, eli 10/10 hienoa kokonaisuudet täsmää. No, Tanskalla nyt ei ole paljon vaihtoehtoja pelaajamateriaalin kanssa, joten se varmaan selittää jotain. Joachim Blichfeldt. Rasmus T. Andersson, joka itse asiassa on yllättävän kova ja kuuluu myös noihin mun Tanskan nostoihin jo valmiiksi. Kuten kuuluu myös Mattias Fromm, eli se oli se toinen nosto, että kannattaa katsoa. Ja Krag Kristensen kanssa, kolmas nosto. Ei tää ole näin helppoa, kun tää kuulostaa. Jos mennään alaspäin, niin neljäs nosto, Jonas Rönnbjerg, on myös semmonen. Ja jos mennään vielä vähän alaspäin, niin täältähän löytyy Alexander Truue, joka oli jo viime kisoissa Tanskan ykkössentteri, että siltä pohjalta. Ja se on se viides nosto. Rasmus T. Anderssonista sanottakoon, että kovia tehoja Ruotsin junnuissa. Että siksi kannattaa katsella. Että jos nyt... Että tämä Tanskan hyökkäys on ihan ok näissä kisoissa, mitä tulee olemaan. Sitten täällä on Morten Jensen. Christian Weise. Christian Mieritz. Vain 51 kokonaisuuden, mutta kuitenkin on kisoissa mukana. Ja ainoa maalivahti, eli Lasse M. Petersen 54. Toista maalivahtia ei Slovakiasta tai Latviasta löytynyt, mitä tässä kokoonpanossa on, niin mä heitin sinne vaan tämmösen random jätkän, eli älkää siitä välittäkö. Potentiaalit näillä kaikilla jätkillä yhteisö nyt ei ole mitään mairittelevia. Sitten löytyy yksi top 6 jätkä. Oho, miten ne tämän slovakialaisen nyt näin kovaksi arvioi? Ei sitä ole edes nostettu ykköskierroksen varausspekulaatioihin. Mutta kuitenkin, Mattias Fromm top 9 hyökkäjä. Niinkö? Rondier top 9, niinkö? Enpä nyt tiedä. Mutta jos mä sanoisin tästä Tanskasta, niin sillä on 7 hyökkäys, 6 puolustus, 6+, maalivahtipeli. Materiaali on kovempi kuin Latvialla mun mielestä, eli Tanskan pitäisi säilyä taas A-sarjassa, jos se sinne putoamiskamppailuun Latvian kanssa todennäköisesti joutuu,
niin kyllä sen siitä pitäisi selvitä. Erot on kuitenkin aika pieniä. Todennäköisesti tämän lohkon heittopussi, mutta putoamissarjassa pitäisi pärjätä Latvia vastaan. Semmoista voisi tästä ennustaa. Joten se oli siis A-lohko ja siirrytään nyt tähän Toronton lohkoon, eli B-lohkoon. Ja aloitetaan siitä kisojen ylivoimaisesta ennakkosuosikista, eli Kanadasta, mutta ei mun mielestä ehkä niin isolla marginaalilla kuin voisi olettaa. Eli täältä huomataan, että joo, olisi aika jänskää, jos McDavid, Marner ja Konechny pistettäisiin samaan ketjuun, mutta se olisi vähän huijausta jo, kuten sanoin. Chikrin, Beauvillier ja Krause ovat myös epäkäytettävissä, mutta Stromi on kisoissa 7-6 kokonaisuudella, ja voidaan ottaa tästä heti eka nosto. Eli kaikki on nyt toivottanut sitä, että Stromi on joku ihan ylivoimainen jätkä näissä kisoissa, että varokaa sitä, se voittaa pistepörssin ja turnauksen MVP-palkinnot. Ja sinänsä, tää oli jo viime vuonna mun nostoissa, mutta eihän ne kisat viime vuonna nyt niin putkeen mennyt Stromilla. Niin, siksi tästä nyt toivotetaan joka toltista, niin musta tuntuu siltä, että tehnyt tästä jopa yllättävän epäkiinnostavaa. Se tarvii oikeasti lisää luistelunopeutta, että se pääsee sinne NHL oikeasti joku päivä siis niinku kunnolla pelaamaan. Ei se vielä riitä, että on iso ja osaa syötellä ja vetää. Pitää myös liikkua nopeasti siellä, mutta katsotaan nämä potentiaalit tästä nyt. No, siellä on vähän näitä eliittijätkiä, sanotaanko näin. Suurin osa näistä pelaajista on CHL:stä tai sitten NHL:stä tai sitten, no, eipä oikeastaan mistään muualta. Dubois on kisoissa, Gauthier on kisoissa, Barzal on kisoissa. Kolesar ei ole. Comtois on niin hyvä vain, koska se on niin nuori. Nolan Patrick on loukkaantunut, ne olisi varmaan ollut. Roy on kisoissa. Lauzon on kisoissa, Chabot on kisoissa. Julesen on kisoissa. Bean taisi olla myös. Blake Spears on turnauksen toisin vanhin pelaaja, on kisoissa. Tää olkoon mun toinen nosto. Mä en oikein tiedä, että mikä sen tarkka rooli tulee olemaan noissa kisoissa ole. Se on ihan arvotus mulle. Onko se vaan 13 hyökkää? Jos se on 13 hyökkää, sit se on ihan ok. Muuten en edes tiedä. No, Ryan McLeod on... Hetkinen. Mä otin väärän McLeodin. 6-5, Michael McLeod. Ja näin, tästä näkyy nää joukkueiden kokonaisuus. Kuten huomataan, niin täällä on Montreal, elikkä siis Sveitsi on 5-9, Saksa on 5-5. Yhdistelmämaajoukko on 5-2, eli ne on noin huonoja. Mutta jos katsotaan näitä muita, niin Kanada on jo paras 69, mutta sitten on Ruotsi 66, Suomi 65, Jenkit 64 ja Venäjä vaan 60. Mutta nämä Jenkkien ja Venäjän lukemat valehtelee kaikista eniten. Siihen ei kyllä todellakaan kannata luottaa. Ja Tsekki 62, no okei, muut on ihan linjassa paitsi Venäjä ja Jenkit ja ehkä Suomi nyt ei ole noin lähellä Ruotsia. Ja ehkä Kanada ei ole näin lähellä näitä muita, että ehkä se on vähän ylivoimaisempi, mutta muuten ihan ok. Ja jos puhutaan näistä kisojen ennakkosuosikeista, niin totta kai Kanada, niin niillä ei näytä olevan viime vuoden kaltaisia katastrofi-aikapommipelaaja, kuten semmonen Jake Virtanen. Ja olisi sitä kovempiakin pistemiehiä voitu hakea tähän Kanadan joukkueeseen, mutta ne ei tehnyt niin. Mutta tämä Kanadan joukkue onkin parhaiten roolitettu varmaan vuosikausiin, mikä tekee siitä varmasti ihan ok toimiva. Maalivahtena oli vielä 6-3, oli niin paljon, niin niitä ei voinut tunkea tähän, mutta se 6-3 olisi ollut se Ingram, eli toinen, ja Hartti on tässä 64, Schneider ei ole kisoissa. En tiedä, miksi se on noin hyvä. Kanadalla on paljon parempi maalivahtipeli kuin mitä viime vuonna, ainakin näin alustavasti, voisi luulla näin. Hyökkäys 9+, puolustus 9+, maalivahtipeli 8.5. Kyllä on kisojen kovin materiaali. Ei siinä ole mitään kyseenalaistamista. Otetaan sitten ne muutamat nostot tästä vielä. Lisäksi Matthew Barzal. Mun mielestä niin tää on se potentiaalisin pistepörssivoittaja, eikä Stromi. Katsotaan miten käy. Ja sitten Dubois, eli yksi niistä harvoista, jotka vetää alle piste per pelitahdilla tästä joukkueesta CHL:ssä. Ja se on vielä Quebecin liigassa ja se on hyökkäjä, niin sitä suuremmalla syyllä, mitä ihmettä tämä Dubois tekee tässä kisoissa, mutta kaipa siinä joku juju on. Pisteitä ei niin kovalla tahdilla, mutta kisoissa nyt ainakin pitäisi jotain alkaa tapahtumaan. Ja Dubois on viime draftin korkeimmalla varattu, eli numerolla 3, joka on tämän vuoden kisoissa mukana. Ja Kolumbuksen suunnalta nyt katsellaan, että miten se tulee pärjäämään. Ja otetaan vielä muutama, olisiko vaikka tämä Chabotti. Aika kivat pisteet, Quebecin liigassa 20 pinnaa 14 pelissä, vaikka on pakki. Ja kuulemma sen kiekollisen pelin johtaja pakistossa sitten tulee olemaan. Tämäkin on ykköskierroksen varaus. Niin kuin suurin osa näistä pelaajista ovat ykköskierroksen varauksia, jotkutpa ihan ykkösvarauksia. Okei, McDavid ei ole kisoissa, huijasin. Mut ehkä jos tää Kanada on niin itsestäänselvä ennakkosuosikki, niin ei sitä tarvii edes miettiä sen enempää. Joten kumpi sitten toisena mä otan suosikiksi tässä, Venäjän vai Jenkit? Mä otan Venäjä. Mä sanon, että Venäjä on turnauksen toiseksi paras joukkue näin lähtökohtaisesti.
Miksi? Selitän kohta. Provorov ei ole käytettävissä, eli se on Philadelphiassa ja se on näin hyvä. Mutta Sergachev on kisoissa, samoin kuin Gurianova. Ketkä muut tästä on kisoissa? Treenin on kisoissa. Ja Zborowski on kisoissa. Ketkään muut näistä kaikista eivät ole siellä. Elikkä siis tää kavalkaadi, nämä kaikki maalivahdit ja nämä kaikki pelaajat, joita siis yhteensä on sen 38 kappaletta tässä näkyvillä, niin näistä vain 4 on kisoissa mukana. Tosin 4 saatavilla olevista, eli 4-4, niin sinänsä ihan hyvin kokonaisuus toimii. Mutta kun se johtuu siitä, että tässä pelissä ei ole KHL, niin siksi tämä joukkue on kasattava aika pääosin CHL-pelaajista. Ja kuinka monta CHL-pelaajaa Venäjällä on kisoissa? No se on just se täsmälleen 3, koska Gurianov on AHL-lainapelaaja. Nikita Korostelev oli se OHL-pelaaja, joka putosi viimeisenä. Olisiko pudonnut viimeisenä toista vuotta putkeenpa melkein, en tiedä mikä siinä on. Eli siis on siinäkin, että tämä kuvastaa vaan kuinka huonoja liikoja CHL-liikat on lähtökohtaisesti venäläisten näkökulmasta. Eikös me tätä, Zborowski on 6-3, se pääsi mukaan, Trenin on 6-4, se pääsi mukaan. Ja ne on parhaimmat näistä CHL-jätkistä niin kuin ylipäätänsäkään. Bobukaiv on näin hyvä, koska se on noin nuori. Ja samoin Abramov, no se on Trenin kanssa. En tiedä miksi Abramov ei päässä, mutta Trenin pääsi. No kyllä se huomaa tuosta koosta nyt itsessään. Okei, ymmärrän. Et sinänsä voisi miettiä, että no onko ne CHL-pelaajat sitten näin huonoja, kun tässä on tää Korostelev esimerkiksi. Niin, no en mä nyt tiedä. Kanada sillä kahmii kultia nähtävästi jatkuvasti pelkästään CHL-pelaajista kootuilla joukkueilla. Venäjällä on kisojen toiseksi vanhin joukkue, ja niillä ei ole yhtään varausikäisiä pelaajia, ja joukkueen KHL-kokemus on melkein 750 peliä, että juu. Hyökkäys 8,5, puolustus 8,5, maalivahtipeli 9,5, koska semmonen herra kuin Ilja Samsonov lähtökohtaisesti. Ilja Samsonovin ei edes tarvitsisi esittää parasta peliään tältä kaudelta, ollakseen kisojen selkeästi paras maalivahti, ja se on pelottava skenaario ajateltavaksi. Tämä voi kuulostaa siltä, että mä nyt ylistän herraa ihan liiaksi, mutta no se on kyllä totta, että kun nuorten MM-kisojen tullaan, niin se on vähän eri asia kuin seistä niin kuin täysin organisoidun trapin takana sen KHL-joukkuessa, kun tää joukkue nyt ei tuskin niin hyvin osaa puolustaa kuin se. No niin, no vertailukohdat on sitä, mitä sattuu. Kirill Kaprizov. Kattokaa ne tehot KHL:stä. Ja muut perusteluja ei paljon tarvita. Ja sitten, Mikhail Sergachev. 9 varaus, potentiaali eliitti, kävi jo pelaamassa vähän Montrealissa. On pelottavan kokonaisvaltainen pelaaja. Poluunin, toinen KHL-hyökkääjä nostoista. Ja voisi olettaa, että senkin meno on aika liukasta tuolla kentällä. Ja viimeisenä sitten tämä Jakov Trenin. Koska siis sille on oltava joku syy, miksi herra oli ainoa hyökkääjä CHL-liigoista, joka pääsi sitten mukaan tuohon joukkueeseen. Sille on joku syy olta, ja sitä minä mietin tässä. Joten jos katsotaan potentiaalia, niin näette sitten tämmöset, että täällä on parit eliittijätkää tässä ikäluokassa. Top 6, top 4, näin. No on siellä muuta, mutta valtaosa niistä on kuitenkin KHLs niistä jätkistä. Elikkä 4-4. Niin mä unohdin sanoa Kanadan joukkueesta, että kun tässä oli yhteensä 34 pelaajaa nähtävillä, niin näistä 12 oli kisoissa mukana. Ja jos 22 oli saatavilla, niin 12-20 on mun mielestä taas aika huono tulos, eli CHL kokonaisuudet junnaa jäljessä, koska pelaajat kehittyy niin nopeasti, niin ei ne kokonaisuudet mitään kauhean tehokkaasti ole organisoituja siellä. Okei, mennään sitten jenkkeihin. Ja täältäkin löytyy semmosia jätkiä 4 kappaletta, joita ei kisoihin millään päästetty. Miksi olisikaan ne, vaan NHL-pelaaja jo. Matthews 86, Berenski 83, Hanifin 83, Kachuk 80. Kaikki eliittipotentiaali jätkiä, ja siinä on ainoat eliitit onkin. Loput on CHL-pelaaja, paitsi Fischer, joka on AHL:stä, mutta ei päässyt kisoihin. Ja se Roslovic, niin sitä ei edes löydy tästä kokoonpanopäivityksestä, mikä on ihan käsittämätöntä, että se ei ole siellä. No, missä se on, en tiedä. Ei ole lisännyt sitä tähän peliin. Ja tääkin on aika surullista sinänsä, että kuinka moni näistä jätkistä sitten taas on mukana joukkueesta. Tässä on heti kärjessä on joku Depirinkat 68, Browni 66. Ei ne päässyt, ne potkittiin pihalle jengistä aika nopealla tahdilla. Ja sitten tulee iso ero näihin. Jeremy Bracco on kisoissa. No se on kiva, otetaan siitä vaikka nosto saman tien. Top 9 potentiaali. Ja ketkäs muut? No, tuossa on Caleb Jones. Se on kisoissa mukana. Hienoa. Muita CHL-jätkiä ei kyllä paljon löydy. Vaikka kokonaisuus menee tänne 56, siksi ne kokonaisuudet valehtelee niin paljon. Parsons on kisoissa mukana, se on 62 tässä. Elikkä kokonaisuudessaan, niin tässä näkyy jenkeiltä 37 pelaaja otos.
joista 3 valittiin siihen joukkueeseen, vaikka saatavilla olisi pitänyt olla 4, eli se Roslovic. Eli 3-4, ja se Roslovic ei ole edes saatavilla oikeasti, niin sinänsä tarkat kokonaisuudet, mutta sinänsä jenkit vaan valitsee niitä NCAA-pelaajia niin valtavasti. Tai sitten USHL-pelaajia. Ne vaan tykkää siitä. Ne ei tykkää valita pelaajia mistään Kanadan juniorisarjasta, vaan ihan vaan Amerikasta. Mutta ei se paljon se materiaali sitä kärsi. Varmaan teki ihan oikeat ratkaisut. Ja sieltä perusteella myöskin niin hyökkäys 9-, puolustus 9-, maalivahtipeli 8,5. Ja jenkit on kyllä niin fresh, että huhhuh. 97 ikäluokalle, MM-kulta U18 2015, muistakaa siis Suomea vastaan finaalin jatkoajalla. Viimeksi Kanadassa kuitenkin 2012, eikö se ollut näin, niin jenkkien piti olla aika kovia. Mutta kisoista tulikin farssi. Joten otetaan muutama nosto täältä. Ja kaikki nämä mun loput nostot, oikeat nostot, niin niitä ei ole täällä, joten mä näytän jotain kuvia siinä. Clayton Keller, kova äijä. 7 varaus Arizonaan. Pitää odottaa jotain. Colin White. Ratkaisi 2015 U18 MM-kullan jatkoajalla. Ottavan ykköskeskuksen varaus. Pitäisi taas tulla jotain, se oli viime kisossa mukana. Brock Bowser, kova ja Vancouverissa odotellaan joku kuuta nousevaa. Ja pitäisi olla johtavia hyökkää jenkeä näissä kisossa. Ja sitten se Roslovic ja AHL. En ole ihan varma, että loppu koko Oulun motivaatio vai mikä, mutta vaihto NCAA:sta AHL, mikä siis johtuu siitä, että saa pelata nyt AHL-salaikäisenä. Mutta silti ei jostain syystä löydy vieläkään NHL:stä, eli kyseessä on varsinainen mysteeripelaaja, mistä ei nähtävästi ole mitään tietoa ainakaan tästä pelistä löydettävissä. Ja sitten tämä Oettinger, joka on oikeastaan ainoa varausikäinen pelaaja jenkkien joukkueesta. Ei varmaankaan ole ykkösmaalivahti, mutta joukkueen ainoana varausikäisenä pelaajana kovat statsit NCAA:sta, niin pitäisi kärkimaalivahteja olla kuitenkin draftissa, vaikka ei ykköskierroksella tulisi menemäänkään. Ja sitten meillä on vielä nämä 2 muuta joukkuetta, eli Slovakia ja Latvia jäljellä. Slovakialaisia oli siis 11 kappaletta täällä, ja ne on semmosia herroja kuin Milos Roman, ikä 16, oho. Filip Krivosik, joka siis löytyy myös tuolta HPK:sta. Erik Sernak on CHL:stä. Nyt en kyllä muista yhtään, mutta Filip Lestan on HV71:stä. Silloin kun on ollut vähän, ei ole niin nappiin mennyt alkukausi, mutta se on silti mukana nyt täällä. Itse asiassa Lestani ei pitäisi olla edes saatavilla tästä pelistä, mikä on ihan käsittämätöntä, että sillä ei ole ollut mitään kytköksiä HV:n pääjoukkueeseen. Sillä ei ole mitään sopimusta, ja se on ihan junioripelaaja, mutta silti se löytyy. Anam Ruzicka, jolla on pistetty yllättävän kova potentiaali, kuten mainittua. Toinen Romaani, jotka siis on samasta Tsekin liigan joukkueesta. Tämä on vanhempi, mutta silti kokonaisuudeltaan huonompi jostain syystä. Samuel Butchek ja Radovan Bondra CHL:stä lähtökohtaisesti johtava hyökkääjä Slovakialle. Marian Studenic, en siis muista, että ketkä kaikki näistä on mukana, mutta aika moni on. Mario Mutschka ja Martin Fehervaari. 11 on tässä näin saatavilla slovakialaisia pelaajia tässä kokoonpanossa, joista 8 on siinä joukkueessa. Ja sinänsä aika hyvin, koska vaan 7 niistä olisi pitänyt olla saatavilla, koska Lestan on vähän kummallinen tapaus, niin 8-7 on yli 100%, jotenka se on erittäin positiivisesti sitten sinänsä. Slovakian vahvin ase on varmaan maalivahtipeli Adam Huskan kanssa ja hyökkäyspeli on heikoin, eli hyökkäys 7-, puolustus 7+, maalivahtipeli 8-, ja miettikääs kuinka monta suomalaista on pelannut 4 nuorten MM-kisossa. 1 Reijo Ruotsalainen. Ja tässä on semmonen kuin Erik Sernak. Näistä hommista on tulossa hänelle yhtä tuttuja tänä vuonna. Adam Huska, nosto numero 2. Syy miksi Slovakia tulee pääsemään puoliväliin ja voittamaan sitten Latvian tässä. Elikkä maalivahtipeli oli jo viime vuonna mukana. Ja nyt on sitten luotto korkeammalla vielä siitä. Radovan Bondra mainittiinkin. Silloin kovimmat pisteet tältä kaudelta. Kenestä tahansa slovakialaiset, kenestä tahansa niin kuin mistä tahansa liigassa. Martin Bodak, joka ei ole tässä näin, mutta pitää nostaa esille herra kuitenkin. Ja sitten tämä Adam Ruzicka. 1 3 varausikäisestä pelaajasta Slovakian tiimissä, ja niistä varmaankin mielenkiintoisia. Mutta silti ketään näistä 3 ei ole nostettu spekulaatioihin ekan kierroksen varauksista, mutta silti sille on läntetty tässä pelissä top 6 potentiaali. Eli 4 tähden potentiaali, mikä on vähän silleen, että ja kuten huomataan tästä, niin se on ihan peruspäivitys. Raamit on kyllä aika kovat jo tässä vaiheessa. Ja sitten viimeisenä joukkueena Latvia. Niitä siis on vaan 5 täällä näin. Rudolf Balsers, pelaajakuvalla varustettuna Martin Zirkals, 64. Ne on varaamat itse asiassa tästä joukkueesta kokonaisuuden puitteissa. Kyllä ne Latviankin joukkueen johtotähtinen tulee olemaan siellä. Balsersilla oli oikein kovat tavoitteet näistä kisoista. Zirkals on vähän loukkaantumisista kärsinyt, mutta pitäisi nyt olla kunnossa näihin kisoihin lähtökohtaisesti. Lukas Haudom oli tämmönen arvotuspelaaja, sitä ei edes valittu Latvian joukkueessa, mä en tiedä onko se loukkaantunut tai mitään, mutta löytyy tästä pelistä kuitenkin. Christians Rubins on CHL-pelaaja ja
pakistosta löytyy myös Latvialta, että kannattaa nostaa, että sillä on ihan hyvin sitten pelit mennyt. Ja sitten vielä viimeisenä Krastenbergs, joka on myös kisoissa mukana. Ja siinä varmaan niitä nostoja kerrakseen. Jos pitäisi jotain muita nimiä mainita, niin Ziele, Kukste ja Rubinsilla oli myös ollut vähän loukkaantumishuolia tuossa. Latvia puolustus on vahvuutena, siis no ylipäätään siis latvialaiset pakit, mutta mitä niistä nyt voi olettaa loppujen lopuksi. Heikko hyökkäyskalusto, paitsi ehkä sitten nämä kaksi äijää tässä näin. Hyökkäys 6+, puolustus 7-, maalivahtipeli 6,5. En mä voi olettaa mitään muuta tälle joukkueelle kuin putoamisen takaisin alempaan sarjaan, ja Valko-Venäjä tulee sitten heidän tilallensa sitten ensi kaudelle. Näin olettaisiin. Eipä sinä sen tarkampaa analyysiä edes vaaditakaan. Loppujen lopuksi. Kuka edes haluaisi? Se on joku Latvia. Elikkä Latviasta siis oli se 5 pelaaja otos, niistä 4 on kisoissa, joista 4 oli saatavilla. Alustavasti olisi pitänyt olla saatavilla, koska tämä Haudum on joku ihan ihme äijä täällä. Vaikka on ihan peruspäivitys nähtävästi, on ollut ihan konemainen päivitys, eli kummallista 4-4 on ihan ok. Joten uskoopa tai äläkööt, niin se oli kuulkaa siinä. Enempää analyysiä ei ole tästä luvasta. Ja mennään tonne pudotuspelitilaan ja katsotaan, jos saadaan 8 joukkuetta. Tänne näin niin voidaan tehdä pudotuspelit, koska turnaustahan tässä pelimuodossa ei ole. Joten otetaan tuosta 8. Yksi ottelu, otetaan 5 minuuttia 4v4 ja rankkarikisa. Ja erän pituus 4 minuuttia on ok, eikö hetkinen, pistetään 3. Ja jatketaan ja korvataan joukkueet. Elikkä nyt pitää olettaa sitten, että miten lohkojaot tulee menemään. Elikkä alustavasti ennustettavissa on siis, että Ruotsi voittaa. Kato, kun tässä on hienosti nämä lohkojaot jo valmiiksi M ja T saatavilla. Niin oletettavasti pitäisi miettiä silleen, että Ruotsi voittaisi ton A-lohkon. Neljänneksi B-lohkossa tulee Slovakia. Eli otetaan tuosta tuo Slovakia, Tanska, Latvia yhteisjoukkue. Toisen lohkon voittaa Kanada ja saa vastaansa A-lohkosta Sveitsin. Lohkossa kakkoseksi pitäisi tulla Suomi, näin alustavasti, että pistetään sinne Suomi. Ja Suomi kohtaa toisen lohkon kolmosen, eli Yhdysvallat. Ero on marginaali, mutta näin minä ennustan, että pudotuspelit tulisivat menemään ihan vain joukkueen, että millaisia ne on paperilla. Ja sitten toisaalla Venäjä. Se, tässä on sitten pudotuspelit. Simuloidaan tää ensimmäinen. Simuloidaan. Suomi voitti yksi. Kattokaas nyt tätä. Eikö tää ole tää pudotuspelikaavio? Noni. Ruotsi voitti 6-1. Suomi voitti 1-0 Yhdysvallat. Ja Sveitsi voitti Kanadan 2-3. Okei. Venäjä voitti Tsekin 3-1. Okei. Sveitsi voitti Kanadan. Kyllä. Näin on. En usko. Simuloidaan. Suomi voitti. Elikkä Suomi voitti ja Sveitsi voitti 1-0 Venäjän. Sveitsi on aika kova näköjään. No, Suomellahan on muistakaa Laineet ja Pulujärvet ja Ohot tässä näin, jotenka mennään ja pelataan sitä viime ottelua. Tää on pelipaidat kyllä ihan kuraa, mä tiedän se, mutta tossa on noin voimasuhteet. Elikkä Suomi lähtökohtaisesti on huomattavasti kovempi joukko ja Patrick Laine on täällä kapteeni, eliksi laitettu. Ja nyt muistakaa, että mainitsin Patrick Lainen nimen, niin tämä video saa 27 000 näyttökertaa päivässä, koska se on vaan semmonen taikasana. Suomen ykkössentteri on joku embri tässä. Patrick Lainen, mä voisin vaan tulla ja vetää tuolle Van Pottelbergelle hirveä kanuun. Kattokaa nyt, tää pelikin heti väittää, että no niin, 1-0 sieltä on Patrick Lainella saman tien. Tää kato, kun tää pelikin väittää tässä, että jos Suomella olisi kaikki parhaat mahdolliset pelaajat mukana kisossa, niin olisi aika helppoa, että päästään heti finaaliin pelaamaan Sveitsiin vastaan, koska Denis Malkin on niin hyvä pelaaja, että jos Sveitsillä olisi Malkin, niin ne pääsisi finaaliin ja voittaisi Kanadan ja Venäjän. Eiks niin? No ei, se on vaan tämän pelin simulaatio. Se on huonoa. Ekan erän jälkeen huikeassa 1-0 tilanteessa täällä oli siinä yksi jäähy, mutta kyllä Suomi on vienyt lähtökohtaisesti. Hyvä ketju tää Aho Embry Laine. Koska pelipaikat vaikuttaa niin paljon, Aho on alustavasti vasen laita hyökkää, niin se on pistetty laitaan. Haetaan Laine laidasta. Näin, no niin, täältä näin. Vähän diikit ontuu. Siellä on tää sademies Malkin tulo ja melkein teki maalin saman tien, koska Malkin, se on melkein kuin Malkin. Hehe, toi oli jo kyllä niin monta vuotta vanha, kun vaan Malkinin nimi on tiedetty. Aika hyvä tarkkuus näissä kudeissa. Oi, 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 ja siellä on Puljujärvi, ja hienosti on nämä maalit mennyt taas semmoisille jätkille, jotka ei todellakaan ole kisoissa mukana.
Oi, eikä mennyt. Viimeiset sekunnit. Ei mennyt syöttö läpi. 2-0 kahden erän jälkeen Suomi on ottamassa U20 kultaa melkein pelkästään simuloimalla, kun joukkue on vaan niin kova, kun joku Sveitsi vaan tuhoaa jonkun Kanadan ja Venäjän. Se olisi kyllä huikeeta. Mä haluaisin kyllä nähdä sen. Sveitsi hoitaa ensin puolivälierässä Kanadan ja sitten välierässä Venäjän. No niin, nyt on taas laineet kiekossa. On se kyllä iso jätkä. Kentälläkin jopa. Joo, vetää vaan noin kaukaa, koska se vaan tekee niin. Sitten Laine puolustaa. No Laine, missä sä nyt oot? Missä sä nyt meet siellä? No niin, Laine. Ei se vaan osaa sijoittua siellä. Sveitsi saa vaan highlightin, kun ne ei ole tehnyt paikoista. Ne on vaan niin kova tiimi. No niin, 10-4-1 jäljellä, 2-1 johto ja YV. Nyt kuulkaas tapetaas tää peli silleen, että Laineille tonne noin laitaa YV-spesialistit hommiin. Laine. Oi, ja siellä on. Laine, Pulveri, Akselisto toimii taas. Ne on kyllä niin kovia. Jos vaan ois kisoissa mukana, niin... Niin, jos vaan. Nyt on kyllä Sveitsin loru laulettu, että Kanadan ja Venäjän ne kyllä vielä voitti, mutta... Mutta ei Suomea. Ei mihinkään. Koivula kiihtyy. Iso jätkä. Otetaan taas vähän rivan taktiikkaa. Ai, ja siellä on joku nevari jätkä taas maalilla. Kuka tää on? Tammela, syöttäjät Juhola. 1-3 tehomiehestä pääsi ees kisoihin. Siinä tulee taas yksi Massimino, joka ei myöskään päässyt kisoihin ja heittää vaan sinne Rüegsegerille. Ja nyt alkaa Sveitsi kyllä agitoitumaan. 4-1 peli kolmannen erän lopussa ja ei pystynyt pitää kuria ollenkaan. Siitä vielä pistetään vähän numeroiden kaunistelua siihen keskelle, mutta eipä mennyt. Nyt siellä on Ahot kentällä ja Aho. Veivit! Huomasitteko muuten, miten tää peli oli käytännössä vaan nostalgiaa nojaten viime vuoden kisoihin? Siis niinku, ei. Huomaa vaan, että mitä näiltä kisoilta on sitten oikeesti odotettavissa. Näin. Helppo voitto. Ollaan Stanley Cup-voittajia, katsos. Joo. Eipä paljon kiinnosta. Näkemiin tältä erää. Tämä oli semmoinen video, mitä te kyllä tiedätte, mitä te katsoitte juuri äsken. Eipä siinä sen enempää selittelemistä. Se oli sitten siinä. Heipä hei. Montreal Finland on Stanley Cup-mestari.